No, Rauman kaupungin teatteri täyttää kuluvana näytäntövuonna 50 vuotta. Ja juhlavuoden merkeissä meillä on tulossa tuossa syyskuun lopussa, syyskuun 28. päivä, teatterin juhlatapahtuma, joka valitettavasti nyt kuitenkin on kutsuvieras näytäntö, että siitä ei sen enempää. Tapahtuman seurauksena julkistetaan teatterin historiakirja ja teatterin juhlavuoden julistetta ja korttia on näkyvillä ja saatavilla ympäri vuotta. Muuten teatteri juhliikin sitten työn merkeissä ehkä tavallista näyttävämmin tai ainakin tavallista enemmän satsaten tuotantoon, koska meillä on tulossa kaksi kantaesitystä tulevana vuonna. Kuitenkin nyt syksyllä me aloitamme tunnetulla, luetulla ja rakastetulla Vihervaaran Annalla. Eli Vihervaaran Anna tulee ensi iltaan nyt ihan muutaman päivän päästä tämän viikon perjantaina 14.9. Ja Anna on, mä luulisin, aika monelle tuttu, koska näitä Anna Saarion kirjoja on paljon luettu. Ja tämä Montgomeryn Annahan on tapahtunut aikoinaan Montgomeryn päässä prinssi Edwardin saarella Kanadassa. Tämä prinssi Edwardin saari on luonnoltaan ja maantieteellisesti hyvin samanlaista kuin on Etelä-Suomi, ehkä vähän vihreämpää ja vieläkin eläinrikkaampaa ja kauniimpaa, mutta kuitenkin hyvin suomalaista maisemaa ja tarinan perusasetelmakin on hyvin kotoisesti tuttu, jos näin voi sanoa. Montgomery kirjoitti aikoinaan tämän Anna-sarjan ensimmäisen kirjan, Annan nuoruusvuodet, siltä pohjalta, että hän oli löytänyt lehtileikkeen, jossa ilmoitettiin, että vanha piika ja vanha poika olivat tilanneet kasvatuslaitoksesta itselleen pojan, mutta saivatkin erehdyksessä tytön. Ja tästä lähti Anna-sarjan tarina kehkeytymään ja ensimmäisestä pienestä jatkokertomuksesta tulikin kokonainen kirja. Ja kun kirja saavutti valtavan suosion, niin sen jälkeen tuli monta jatko-osaa ja sitten vielä runotyttösarja ja Montgomerystä tuli kuuluisa maailman kuulu kirjailija, jota on käännetty monelle eri kielelle. Ja tänä päivänä tuosta vuosisadan vaihteessa tapahtuneesta kirjoittamisoperaatiosta on seurauksena se, että Kanadassa prinssi Edwardin saarella on Montgomeryn Anna-museo siinä talossa, missä Montgomery kuvitteli tämän Anna-kirjan tapahtuvan, eli siinä talossa, minkä hän kuvitteli Vihervaaraksi. Meillä siis Anna saapuu Vihervaaraan jo tämän viikon perjantaina ja jatkaa sitten aina kevätkaudelle asti joka sunnuntai ja vähän useamminkin. Sitten seuraavaksi lämmitämme viulunsoittajan katolla, eli se jatkaa ohjelmistossa viime vuodesta lokakuun alusta lähtien. Ja marraskuun alussa meille tulee aivan uusi kantaesitys, Ken Mitchellin kanadalainen teksti Laivan rakentaja. Vaikka meillä nyt sattuu tänä vuonna olemaan ohjelmistossa kaksi Kanadasta lähtöisin olevaa näytelmää, niin tämä Laivan rakentaja kertoo ihan suomalaisesta miehestä. Eli Janus Karhulaisesta, joka lähtee Pohjanmaalta etsimään, Pohjanmaalta länsirannikolta jostakin, etsimään parempaa elämää ensin Neuvostoliittoon ja sitten Yhdysvaltoihin ja päätyy lopulta Kanadaan. Ja näytelmän tapahtuman hetkellä hän rakentaa valtavaa laivaa keskellä preeriaa. Hyvin kaukana merestä ja ympäristö tietysti pitää hanketta vähän omalaatuisena ja siitä sitten seuraa väistämätön yhteentörmäys. Tämä laivanrakentajan näytelmä perustuu tositapahtumiin. Eli se on näytelmä suomalaisesta sisusta ja sellaista hienhajusta lyriikkaa. Sen ohjaa meille vierailevänä ohjaajana Hannu Tyhtilä Hämeenlinnan kaupunginteatterista ja lavastaa KVstä ja Kerttu Horila. Sitten joulun jälkeen heti tammikuussa meille tulee ensi iltaan ranskalainen, voisi sanoa nykynäytelmä, Roger Vitrakin näytelmä Victor, eli miten lapset hallitsevat. Näytelmä kertoo 9-vuotiaasta lapsinerosta Victorista, jonka syntymäpäiviä näytelmän tapahtumahetkellä vietetään. Eletään hyvin, hyvässä elintasossa, suhteellisen varakkaasti ja kaikki on hyvin, mutta yhtäkkiä Victor alkaa käyttäytyä omilla syntymäpäiviä kutsullaan hyvin omituisesti ja vähitellen koko kuvio kääntyy yhden vuorokauden aikana ylösalaisin. Näytelmä on hankala panna mihinkään lajiin, onko se komedia, tragedia tai farssi, joka suuntaan siinä riittää aineksia.
hyvin mielenkiintoinen näytelmä. Viimeisenä keväällä meillä tulee ensi iltaan maaliskuun 14. päivä, taisipa ollakin 15. päivä, mutta kuitenkin maaliskuussa myös kantaesitys, ja tällä kertaa on vuorossa Pirjo-Riitta Tähden kirjoittama näytelmä Rakkaudella sisaresi. Se kertoo Tissin emigranttiperheestä, joka pakeni Venäjän vallankumousta 1917 Suomeen, Turun lähelle Littoisiin, ja asettuu asumaan Littoisten sulkordin huvilaan, ja vähin erintämä perhe menehtyy perheenjäsen toisensa jälkeen, koska he eivät oikein pysty sopeutumaan tänne Suomeen, ja lopulta jäljelle jäävät vain kaksoissisaret Irene ja Eleonora, jotka lopulta elävät yli 80-vuotiaiksi ja paleltuvat 1987 hyvinvoinnin Suomessa suorastaan hengiltä, tai ainakin kuolevat paleltumisen seurauksena. Tämä erikoisen mystinen, salaperäinen ja traaginen tarina on siis kevään viimeinen ensi-ilta, ja Pirjo-Riitta Tähti on kirjoittanut sen Tissin perheen kirjeenvaihtomateriaalin pohjalta. Näkökulma kuitenkin pysyy näissä vanhoissa kaksoissisaruksissa Irenessä ja Eleonorassa. Siinäpä se meidän juhlavuotemme ohjelmisto nyt kutakuinkin kasassa oli. Aiheet ovat kaikki omasta mielestäni kovasti mielenkiintoisia, että uskoisin, että niistä löytyy jokaiseen makuun niin koko perheelle Vihervaaran Annasta kuin yksittäisille kohderyhmille näistä muista näytelmistä.